kierrohan, se on saatana Basiradio. Tässä oli Eläkeläiset muuten kappaleella Täydellinen joulu. Kukas mahtaa soittaa? Joo. Hyvää joulua vaan. Katsotaan sitten seuraava. Täälläkin on meininki. Vailla. Joo. Mitähän biisi mahtaisi sulla olla niinku mielessä? Täällä on Marko Haavisto. Ei siinä mitään niin. Katsoo, koska tää video tulee, mutta... Hyvä joulua ja tämmösiä pätkiä tehdään täällä. Vähän se on avattu. Näihin tunnelmiin ja kuviin. Tosi iloisia.